Tulkaa heti, mutta huomiota herättämättä. Kenen kanssa sinä oikein puhut? Johtopäätös. Mies ääni kuului Konrad Knickerille, Knickerin Super Alemarket-ketjun omistajalle. Nainen on epäilemättä hänen vaimonsa Karoline, omaa sukua Klauser. Ennen kuin Nikke ryhtyy selvittämään Knickerin tapausta, hän avaa hyvin varustetun parta- ja peruukkikaappinsa. Superparta sisältää laskuvarjon, joka on jo kahdesti pelastanut Niken hengen. Knatterton pohtii, missä asussa olisi parasta lähestyä Knickerin taloa. Ehkä arvokkaana vanhuksena. Tai etelämaalaisena. Tai älykkönä. Rehtinä vaijerilaisena. Nostalgisena hahmona.